intend to continue this matter of servants. Me jatkamme tästä aiheesta palvelija. And we have rather much work to do. Meillä on aika paljon työtä edessä. So if you would turn to Joshua chapter 1 again. Avaamme jälleen Joshuan kirjan ensimmäisen luvun. And we can finish what we began to say last evening. Voimme saattaa päätökseen sen, minkä aloitimme siitä eilen illalla. Because here is God saying to Joshua. Tässä Jumala puhuu Joosualle. Moses, my servant is dead. Moses, minun palvelijani on kuollut. And you remember I put this on the board here. Muistat, että merkitsin tämän tänne taullekin. Moses was the servant of the Lord. Mooses oli Herran palvelija. Joshua was the servant of Moses. Joosua oli Mooseksen palvelija. The time had come for Joshua to have to move on. Mutta oli tullut aika, että Joosuan piti käydä eteenpäin. And so of course you find a therefore. Ja luonnollisesti löydämme täältä tuon sanan sen tähden. My servant is dead, therefore arise. Minun palvelijani on kuollut, sen tähden nouse. Now will come the test of his real servanthood. Nyt tulee hänen todellisen palvelijana olemisensa koetus. Remember I told you that faith is to obey the word of the Lord. Muista, että sanoin usko on siis Herran palvelemista, tottelemista. So here is the real test of being a servant. Tässä on todellinen koetus siitä, oletko palvelija. In the face of an impossibility. Mahdottomuuden edessä. You see, this is the lovely thing about being a servant. Tämä on se suloinen piirre palvelijana olemisessa. You don't have to work out all the details yourself. Ei tarvitse etukäteen laskea kaikkia yksityiskohtia. It's the master who knows the details. Mestari tietää yksityiskohdat. Do you remember what happened when Moses stood with the children of Israel at the Red Sea? Muistat, mitä tapahtui, kun Mooses seisoi Israelin lasten kanssa Punaisen meren äärellä. This servant didn't try to work out a faith formula. Tämä palvelija ei yrittänyt kaavailla tuollaista uskon kaavaa. Nor did he try to build up the people's optimism. Eikä yrittänyt myöskään saada ihmisiin optimismia. But he went to his master. Vaan hän meni mestarinsa puheille. So, Lord, what do we do in this situation? Herra, mitäs me tässä tilanteessa teemme? You showed us what to do in another situation. Osoitit toisessa tilanteessa aiemmin, miten toimia. When the angel of death came through the land. Kun kuoleman enkeli kulki maassa. You told us to take a lamb and put its blood on the door. Osoitit, että meidän tulee ottaa lammas ja panna sen verta oven pieleen. You saved us out of that situation. Ja niin pelastit meidät siinä tilanteessa. Now how do you propose to save us out of this situation? Mitenkä esität meille pelastusohjelman nyt? And you see, every different situation has a different answer. Ja eri tilanteilla on eri vastaukset. It wasn't the Lord didn't say, well, take a lamb again. Herra ei sanonut, että ottakaapa jälleen karitsa. And put the blood on. Well, we got no doors this time. Ja pankaa sitten verta. No nyt ei tällä kertaa ole pihtipieliä, mikä sitä laite tässä. You know, it's amazing how we like to conform to formulas. On hämmästyttävää, miten me haluamme mukautua johonkin kaavoihin. And because something happened to work once. Ja jos jokin asia toimi kerran. We like to put this on everything. Me haluamme panna sen saman menetelmän joka paikkaan. But the servant doesn't do such things. Mutta palvelija ei tee niin. Because if God gave us a secret formula that always worked. Sillä jos Jumala antaisi meille salaisen kaavan, joka aina pätee. Well, wouldn't it be nice? Eikö olisi mukavaa? We could get rid of God very easily. Me hyvin nopeasti voisimme hyljätä Jumalan kokonaan. Thank you for the secret formula. Kiitos salaisesta kaavasta. We'll use this for the rest of our days. Me käytämme sitä lopun ikämme. We won't have to seek you in prayer anymore. Eikä tarvitse enää rukouksessa etsiä sinua, Herra. Won't have to bother you at all. Ei tarvitse vaivata sinua ollenkaan. Kiitos, Herra. Well, he doesn't want that. Hän ei halua sellaista. He wouldn't be the master for very long. Hän ei olisi kovinkaan kauaa silloin meidän mestarimme ja herramme. We would become the masters then. Meistä itsestämme tulisi silloin mestareita so ja herroja. Different situations. Ja niin hän tuo eri tilanteita. We have to keep going to him. What now, Lord? Uudelleen ja uudelleen joudumme kysymään, mitäs nyt? And this is the lovely function of a servant. Ja tässä on se palvelijan suuremmoinen virka. And the Lord said to Moses, Herra sanoi Moosekselle, tell the people to go forward. Käske kansan käydä eteenpäin. Go forward, Lord. Eteenpäin, niinkö, Herra? You've seen that big sea out there, haven't you? Olette nähnyt tuon suuren meren edessämme. Tell the people to go forward. Mutta käske kansan mennä eteenpäin. Well, yes, I will do that. Kyllä, minä teen sen. My limited knowledge tells me. Minun rajoitettu tietoni kertoo. This is where we all drown today. Että tässä me kaikki hukumme tänään. My eyes tell me that's not the thing to do. Silmäni sanot, että niin ei kannata tehdä. But you say it, Lord. Mutta kun kerta sinä sanot niin, Herra. Then it's the right thing to do. Niin se on oikea tie.
And this is how the servant works. Näin palvelija toimii. Because his master sees the end from the beginning, not sillä mestari näkee myöskin jo alussa tapahtuman lopun, mutta ei palvelija. This is why Moses was such a tremendous servant. Ja sen tähden Mooses oli niin valtava palvelija. I told you last evening. Eilen illalla kerroin. Every time except that one. Joka kerran paitsi siinä yhdessä tilanteessa. When he took the initiative in his own hands. Jolloin Mooses otti aloitteen omiin käsiinsä. And he went and smote that rock. Ja meni ja iski siihen kallioon. And why did he smite the rock? Miksi hän iski? Well, because that's the way it happened last time. Koska sillä tavalla aikaisemmin se toimi. But you see, when God brings something out of a mold. Mutta kun Jumala tuo jotakin tuollaisesta valintamuotista. Then he destroys the mold. Sen jälkeen hän tuhoaa sen muotin. Kiitos Herralle. So it's good we learn a lesson from this. Meidän on hyvä oppia tämä läksy. Now, how's God going to take the children of Israel through the Jordan? Miten Jumala vie Israelin lapset yli Jordanin? It's no good for Joshua to look up the records. Ei auta Joosuan tutkia historiaa. And say now, what Moses did? Mitäs Mooses teki? He said to the people of God. Hän sanoi Jumalan kansalle. Go forward. Menkää eteenpäin. So this must be the way to do it. Ilmeisesti tämä on se oikea tapa. Now will all Israel come down to the river? Kaikki israelaiset nyt sitten tänne Jordanin rannalle. And get ready for the magic word. Ja olkaa valmiita nyt kuulemaan taikasana. Because God has given us a formula for crossing water. Koska Jumala on antanut meille kaavan, jonka avulla mennään yli vesien. Are you ready, people? Oletteko valmiina? Go forward. Käykää eteenpäin. Oh, voi, voi, voi. They would have got very wet that day. Olisivat sinä päivänä kastuneet kunnolla. It was not the way to handle it. Se ei ollut asianhoitotapa. Therefore arise and go over this Jordan. Sen tähden nouse ja käykää yli Jordanin. I'll tell you how to do it a little bit later. Minä kerron sitten myöhemmin, miten se tehdään. But I want to give you some advance information, mutta anna Joshua hiukan etukäteistietoa. Every place that the sole of your foot shall tread upon. Joka paikkaa, mihin jalkanne astutte. I've given it to you. Minä olen sen antanut jo teille. Do you see what a different situation it is now? Näetkö, miten eri tilanne on nyt? God never said that to Moses. Ei Jumala näin Moosekselle puhunut. Every place you put your foot in the wilderness, it's yours. Mihin tahansa jalkasi erämaassa astut, se on sinun. Why didn't God say that to Moses? Miksi Jumala ei sitä Moosekselle sanonut? Well, because God wasn't giving them a wilderness. Koska Jumala ei aikonutkaan antaa heille erämaata. He was giving them a promised land. Vaan hän oli päättänyt antaa luvatun maan. But you see, when it comes to the promise of the Lord. Mutta kun tulee Herran lupauksesta kyse. First of all, he makes the promise. Ensiksi hän tekee lupauksen. And then he commands our cooperation. Ja sitten hän käskee meitä yhteistyöhön. All you have to do, Joshua. Kaikki mitä tarvitsee tehdä, Joosua. Is get your foot on it. On se, että panet vain jalkasi sinne. If you can get your foot on it, it's yours. Jos saat jalkasi sinne päälle, niin se on sinun. Well, I think this is a wonderful principle coming up here. Minusta tässä on tulee esille suuremmoinen periaate. And you'll see what the Lord said to him in verse 5. Ja jakeessa 5 näet, mitä Herra sanoi hänelle. No man will be able to stand before you all your days. Ei kukaan kestä sinun edessäsi kaikkena elinaikanasi. I said we were talking about the exaltation of the servant. Sanoin, että puhumme palvelijan korottamisesta. Well, what an exaltation. Ja mikä korotus tämä onkaan? Imagine Joshua meeting some of the world leaders. Ajatellaanpa, että Joshua kohtaa joitakin maailman johtajia. What is your name? Mikä on sinun nimesi? Well, my name is King A. Minun nimeni on kuningas A. And what's your name? Mikäs sinun nimesi on? Kuningas B. Kuningas B. And what's your name? Entäs sinun nimesi? Well, I am King C. Minä olen kuningas C. And who are you? Kuka sinä olet? Well, I'm Joshua the servant. Minä olen Joshua palvelija. Oh, are you only a servant? Ai, sinä olet vain palvelija. Poor little fellow. Mies parka. Yes, but I want to tell you something. Mutta haluan kertoa teille jotakin. God has said something to me. Jumala on sanonut minulle jotakin. Nobody will be able to stand before me all my days. Ei kukaan kestä minun edessäni yhtenäkään päivänäni. And you watch kings A, B and C fall down before him. Ja silloin saatte nähdä, kuinka kuninkaat A, B ja C kaatuvat hänen eteensä. Kiitos Herralle. You know, we are so fond of our human exaltation. Katsokaa, me olemme niin kiinnostuneita inhimillisestä asemastamme ja korotuksestamme. It's quite useless. Se on aivan hyödytöntä. The Lord must exalt his servants. Herran itsensä täytyy korottaa palvelijansa. And I want to show you what the Lord said to the servant. Minä haluan osoittaa, mitä Herra sanoi tälle palvelijalle. In order to exalt him. Korottaakseen hänet. If I can just find it for you. Jos löydän sen kohdan nyt teille. Chapter 4 and verse 14. Neljäs luku jae 14. This is when the Lord brought them through. Siinä Herra vei heidät perille. On that day the Lord magnified Joshua
in the sight of all Israel. Sinä päivänä Herra teki Joosuan suureksi koko Israelin silmissä. But have a look at chapter 3 verse 7. Entäs kolmas luku jae 7. The Lord said to Joshua. Herra sanoi Joosualle. This day I'll begin to magnify you in the sight of all Israel. Tästä päivästä alkaen minä teen sinut suureksi koko Israelin silmissä. So that they can know. Jotta he tietäisivät. That as I was with Moses, so I am with you. Että niin kuin minä olin Mooseksen kanssa, niin minä olen sinunkin kanssasi. So tell me, friends, what is it you want? Sanopa ystävä, mitä sinä haluat? Do you want an important human title? Haluatko tärkeän inhimillisen tittelin? Or do you rather want to show that God is with you? Vai haluatko mieluummin osoittaa, että Jumala on sinun kanssasi? Now, lots of people say to me. Monet ihmiset sanovat minulle. What is your title, brother? Mikä on sinun tittelisi? Is your name Reverend? Onko se tuollainen pappi? I said, well, no, it's not that. Ei se ole sitä. My name is just Mr. Clark. Minun nimeni on vain Herra Clark. And I watch their reactions at once. Ja minä tarkkailen, miten he sitten suhtautuvat. You know, they don't say the words. He eivät puhu mitään. But you can hear what they're thinking. Mutta aivan selvästi kuuluu, kun he ajattelevat. Is that all you are? Ai, siinäkö kaikki, mitä te olette? Well, that's all I want to be. Sitä siinä, kaikki, mitä minä haluan olla. They can have all the titles. He voivat pitää kaikki tittelit. I want to know that the Lord is with me. Minä haluan vain tietää, että Herra on minun so kanssani. So that we know how to take the people of God through. Niin, että me tiedämme, mitenkä Jumalan kanssa viedään perille. And what's the good of being an archbishop? Mitä hyödyttää olla arkkipiispa? Can't take the people through. Jos ei pysty viemään kansaa perille. What's the good of being a pope? Mitä hyödyttää olla paavi? If you can't take the people through. Jos ei voi viedä kansaa perille. What's the good of being a president? Mitä hyödyttää olla esimies? If you can't even deliver 50 of your people. Jos ei pysty edes 50 omasta väestään pelastamaan. What an exhibition we have in the world. Mikä näyttely meillä onkaan maailmassa. The failure of human authority. Inhimillisen auktoriteetin epäonnistumisesta. The most powerful nation in the world. Voimakkain kansa koko maailmassa. There's never been such a powerful nation. Ei ole ollut niin voimakasta kansaa koskaan ennen. And their president. Ja heidän presidenttinsä. The most powerful man in the world. Voimakkain mies maailmassa. And there they've got 50 of his people in prison in their own embassy. Ja siellä heidän omassa suurlähetystössä on 50 heidän väkeään vankina. And he can't even deliver them. Eikä hän pysty heitä vapauttamaan. Well, what's the good of being a president? Mitä hyödyttää olla silloin presidentti? You can't take the people through. Jos ei pysty viemään kansaa perille. Joshua, I'm going to be with you. Joosua, minä olen sinun kanssasi. And the world will see something. Ja maailma saa nähdä jotakin. You're still just a servant, brother. Olet edelleenkin vain palvelija. I'm not giving you any special titles. En anna mitään erityistitteleitä. You are Mr. Joshua, the servant. Sinä olet vain Herra Joosua, palvelija. But the whole world will be scared of you. Mutta koko maailma tulee pelkäämään sinua. Because it'll be seen that I am with you. Koska se tulee ilmeiseksi, että minä olen kanssasi. Well, isn't this the whole story, friends? Eikö tässä ole koko kertomus? Well, it's not easy, is it? Se ei olekaan helppoa vai mitä? I'll never forget a dear brother. Minä en koskaan unohda erästä rakasta veljään. Who held high position in the Salvation Army. Jolla oli korkea asema pelastusarmeijassa. Now, this is what he said. Näin hän sanoi. It's not what I say. Ei, mitä minä sanon. I have great respect for the Salvation Army. Minä kunnioitan syvästi pelastusarmeijaa. And I thank God for the work they do. Ja kiitän Jumalaa heidän työstään. And I wish the whole church copied them. Ja toivon, että koko seurakunta jäljittelisi myös heitä. But this brother in high position said to me. Mutta tämä veli, joka itse oli siellä korkeassa asemassa, sanoi minulle. He said, "Do you know where our people lost their power, brother?" Tiedätkö veli, missä meidän väkemme kadotti voimansa? No, I said. Ei, sanoin. He said, "I will tell you." Hän sanoi, minä kerron. He said, "When we introduced positions into the Salvation Army." Se oli siinä, kun me toimme pelastusarmeijaan nämä erilaiset arvoasemat. Majors and colonels. And majurit ja kenraalit ja niin edelleen. And then he said it happened. Ja hän sanoi, silloin se tapahtui. People were grasping after higher positions. Ihmiset pyrkivät saamaan suurempaa asemaa itselleen. Instead of after more spiritual authority. Sen sijaan, että olisivat etsineet enemmän hengellistä arvovaltaa. Well, that's what he said. Näin hän sanoi. I didn't say it. Minä en niin sanonut. Because I see the problem throughout the church. Sillä minä näen saman ongelman kautta seurakunnan. Ooh, will I be an elder? Tuleeko minusta vanhin? Or will I be a priest? Tuleeko minusta pappi? Well, what's the good of all of this? Mitä tämä kaikki hyödyttää? If God is not with us, jos Jumala ei ole kanssamme. I can think of another brother. Voin ajatella erästä toista veljeämme. I knew him when I was a young Christian. Tunsin hänet, kun olin nuori kristitty. And he had no titles. Hänellä ei ollut mitään titteliä. Because he was still a businessman. Sillä hän oli edelleenkin liikemies. So you don't call a man reverend if he's in business. Ei nimitetä papiksi miestä, jos hän on liike-elämässä. Eikö niin? They just called him Mr. Häntä nimitettiin vain Herra.
But I noticed something about this brother. Mutta havaitsin jotain tässä veljessämme. He worked for the railway administration. Hän työskenteli rautateitten toiminnan palveluksessa. So they used to move him from one part of the country to another. Häntä siirrettiin maan yhdestä osasta toiseen. And he would be 3 years here and 5 years there. Hän saattoi olla 3 vuotta tässä ja 5 vuotta tuolla. But I noticed something with him. Mutta havaitsin jotain hänessä. Wherever that brother went in the nation. Minne tahansa tuo veli meni kansan keskellä. It wasn't long. Ei mennyt kauaa, and the church began to catch fire. Kun seurakunta alkoi syttyä sillä tuleen. And God began to move. Ja Jumala alkoi toimia. And souls got saved. Sieluja pelastui. And the administration got blessed. Ja myöskin koko se toiminta, and hänen oma liiketoimintansa menestyi. And one thing was clear. Ja yksi asia oli selvä. That wherever he went, the Lord was with him. Minne tahansa hän menikin, Herra oli hänen kanssaan. Do you remember that strange fellow Jacob? Muistatko tuon oudon tyypin Jaakobin? And he ran away because his brother threatened to kill him. Hän lähti pakoon, koska veli uhkasi tappaa hänet. And he went and lived with Laban. Ja hän asui Laabanin luona. And then he married his daughters and so on. Sitten otti vaimokseen tämän tyttäret. Do you remember what Laban said to him? Muistatko mitä Laaban sanoi hänelle? He said that I've observed something. Laaban sanoi, minä olen huomannut jotakin. That since you came to be with me. Sen jälkeen kun sinä tulit luokseni. The Lord is blessing everything I have. Herra on siunannut kaikkia, mitä minulla on. Well, that's the testimony of a good servant. Se on hyvän palvelijan todistus. And I think that's why God took Joseph like he did. Ja sen tähden Jumala otti myöskin Joosefin niin kuin otti. And used him so remarkably. Ja käytti häntä niin erikoisella tavalla. When he was in the house of Potiphar. Kun oli Potifarin talossa. Potiphar gave him everything to control. Potifar luovutti kaikki Joosefin hallintaan. Well, surely now he will have a great title. Kyllä varmaan nyt Joosefilla on suuremmoinen titteli. Well, yes, he had a good title. Kyllä heillä oli hyvä titteli. He was a slave. Hän oli orja. Orja, kiitos herralle. Now, you see, that's the title I give our sister in the kitchen. So, tämä on se titteli, minkä annan sisarelle tuolla keittiössä. And I say to her, sanoin hänelle, hyvä huomenta, rakas orja. And she replies, ja hän vastaa, a vapaa orja. I said, do you mean a baptist orja? Tarkoitatko baptisti orja? Ei, vapaa orja. And I think that's good, isn't it? Minä uskon, että näin on juuri hyvin. Well, my dear friends. Rakas ystävän. You remember what happened when Joseph was in prison? Muistat, mitä tapahtui, kun Joosef oli vankeudessa? Who ever heard of such a thing? Kuka on koskaan sellaista kuullut? That the prison keeper gives the man the whole prison to run. Että vangin vartija antaa vangin hoitoon koko vankilan. He's got everything except the keys. Hänellä on kaikki muu hallinnassaan paitsi avaimet. So here is the man with human authority. Tässä on mies, jolla on inhimillinen auktoriteetti. And all he has is keys. Ja kaikki mitä hänellä on, on avaimet. Yeah. That's his human authority. Siinä on hänen inhimillinen arvovaltansa. But the servant of God. Mutta Jumalan palvelijamme. He is controlling and running the whole prison. Hän hallitsee ja johtaa koko vankilaa. Well, which is more important? Kumpi on tärkeämpi? I'm sure God put Joseph there to learn that. Olen varma, että Jumala pani Joosefin sinne tätä oppimista varten. To be a free man is nothing, Joseph. Olla vapaa mies ei ole mitään, Joseph. To live in a democracy is nothing, Joseph. Elää demokratiassa ei ole mitään, Joseph. The big thing is to know that I'm with you, brother. Suuri asia on, että tiedät, että minä olen sinun kanssasi. What do you say about this, friends? Mitäs tähän sanot, ystävä? People talk about with great fear. Ihmiset puhuvat kauheassa pelossa. What will happen if the communists take Finland? Mitä tapahtuu, jos kommunistit ottavat Suomen? Well, what if they take Finland? Mitä sitten? You will never stop it. Et sinä pysty sitä estämään. You say yes, but we will lose our freedom. Niin, mutta menetämme vapautemme. What kind of freedom are you talking about? Minkälaista vapaudesta oikein puhut? You're talking about political freedom. Puhut poliittisesta vapaudesta. But what does the scripture say? Mutta mitä Raamattu sanoo? Where the spirit of the Lord is, there is liberty. Missä Herran henki on, siellä on vapaus. Hallelujah. So which liberty do you really want? Kummanko vapauden todella tahdot? I suppose there are some Christians in Russia. On oletan kristittyjä Neuvostoliitossa. If the Lord is with them. Jos Herra on heidän kanssaan. They know a bigger measure of liberty than you know. He kokevat suurempaa vapautta kuin sinä täällä. You see, we are free to walk where we like. Me olemme vapaat kävelemään minne tahdomme. And do what we like. Ja tekemään mitä tahdomme. Is that freedom? Onko se vapautta? That could be just selfish existence. Se saattaisi olla vain itsekästä olemassaoloa. I'm convinced of one thing, friend. Yhdestä asiasta olen vakuuttunut. There's only one real liberty. On
vain yksi todellinen vapaus. And that's where the Spirit of the Lord is. Ja se on siellä, missä Herran henki on. So being a servant of the Lord, that's everything then, olla isn't it? Herran palvelija, se merkitsee kaikkea. But you see, the servanthood needs to be manifest. Mutta tämän palvelijana olemisen täytyy tulla näkyviin. Just remember that when a servant is commanded to do something, muista vain, kun palvelijaa käsketään jotain tekemään, he's not going in his own authority. Hän ei lähde omalla auktoriteetillaan. But he does have all the authority of his master. Vaan hänellä on kaikki isäntänsä arvovalta. Well, what more do you want? Mitä enemmän tahdot? Tell me, friends. Sanoppa, ystävä. Here is all the world's human authority. Tässä on koko maailman inhimillinen arvovalta. And against that there is divine authority. Ja sitä vastaan on sitten jumalallinen arvovalta. We have to decide which authority we want. Ja meidän tulee sitten päättää, kummanko arvovallan me haluamme. If you want the authority the world gives, you can have it. Jos haluat sen auktoriteetin, minkä maailma antaa, saat sen pitää. But if you want the authority which comes from God. Mutta jos haluat sen, mikä Jumalalta tulee, then we come down to the place of servants. Silloin meidän on tultava alas palvelijan paikalle. Well, have we anything more to say about this the exaltation of a servant? Onko jotain muuta sanomista tästä palvelijan korottamisesta? Yes, would you go to fourth book of Moses? Avataan neljäs Mooseksen kirjan. And we'll have a look at the 12th chapter. Luku 12. And you'll see how God exalts his servant Moses. Näet, kuinka Jumala korottaa palvelijansa Mooseksen. Now, Miriam and Aaron spoke against Moses. Miriam ja Aaron puhuivat Moosesta vastaan. Because he did something very evil in their sight. Hän teki jotain hyvin pahaa heidän mielestään. Actually, I don't understand Moses. Oikeastaan minä en kyllä ymmärrä Moosesta. Not because he married a black woman. Ei sen tähden, että hän otti itselleen mustan vaimon. But because he married somebody who was not in Israel. Vaan sitä en ymmärrä, miksi hän otti henkilö, joka ei ollut israelilainen. Because the law of the Lord was. Koska Herran laki kuului. That Israelis were not to marry foreigners. Että israelaisten ei sopinut avioitua muukalaisten kanssa. This has been one of the miracles of the Jewish race. Tämä on ollut eräs juutalaisen rodun ihme. That after 4,000 years, että 4,000 vuoden jälkeen, we still have a Jewish people. Vieläkin löytyy juutalainen kansa. And this was the Lord's plan, of course. Tämä oli tietysti Herran suunnitelma. In fact, he was even stricter than that. Hän oli tosiasiassa vieläkin tiukempi. God said, I don't want you going from tribe to tribe. Jumala sanoi, että en halua, että te vaihdatte heimosta toiseen. Don't mix up the whole thing. Älkää sekoittako koko kansaa. I want you to keep the identity of your tribe. Haluan, että säilytätte kukin heimo oman yksilöllisyytensä. So why Moses marries this Ethiopian woman, I don't understand. Miksi siis Mooses ottaa tämän etiopialaisen naisen vaimokseen, en kyllä ymmärrä. I repeat, friends. Toistan, ystävät. Because you know that I was born in South Africa. Tiedätte, että olen syntynyt Etelä-Afrikassa. The problem here is not color. Tässä ei ongelma ole väri. If he had married a Syrian. Jos olisi mennyt naimisiin syyrialaisen kanssa. Or an Egyptian. Tai egyptiläisen kanssa. Remember what happened to Abraham. Muista, mitä Abrahamille tapahtui. Moses, what are you doing? Moses, mitä sinä oikein teet? Don't you remember what happened when Abraham took an Egyptian? Etkö muista, mitä tapahtui, kun Abraham otti vaimokseen egyptiläisen? Well, I can't say anything. Minä en voi sanoa mitään. Because the word of God just doesn't help us. Koska Jumalan sana ei tässä nyt ole avuksi. But after he took this Ethiopian. Mutta kun hän ottanut tämän etiopialaisen vaimon. Miriam and Aaron got a little bit cross. Miriam ja Aaron olivat hiukan hiukussa. But look at their reaction in verse 2. Katsokaa, miten he reagoivat jakeessa 2. Has the Lord only spoken by Moses? Ainoastaan Mooseksen kautta, kun Herra puhuu. Hasn't he also spoken by us? Eikä hän ole puhunut myöskin meidän kauttamme. And the Lord heard what they said. Ja Herra kuuli, mitä he sanoivat. Now the man Moses was very meek. Ja Mooses oli hyvin nöyrä. Above all men that were on the face of the earth. Nöyrempi kuin kukaan muu maan päällä. What is a meek person? Mikä on nöyrä ihminen? A meek person is a perfect servant. Nöyrä ihminen on täydellinen palvelija. Meekness is to wait until you hear. Nöyryys on sitä, että odottaa, kunnes kuulee. And then to do what you're told. Ja sitten tekee niin kuin on käsketty. Whether you think it's right or not. Eri asia sitten ajatteletko sinä, että pidätkö sinä sitä oikeana tai ei. Now we can only afford meekness towards the Lord, then. Meillä on siis varaa olla nöyriä vain Herralle. I think of two friends of mine in England. Ajattelen kahta ystäväni Englannissa. The one got a bit mixed up about human authority in the church. Toinen vähän joutui sekaannuksiin siitä, mitä on inhimillinen auktoriteetti seurakunnassa. So he regards himself as an apostle. Ja niin hän pitää itseänsä apostolina. And he called a brother to come and work under him. Hän kutsui erään veljen tekemään työtä alaisenaan. And they're both friends of mine. He ovat molemmat ystäviäni.
And the older one said to the younger one. Ja vanhempi sanoi nuoremmalle. Listen, brother. Kuulehan, veli. Would you do what I told you? Tekisitkö mitä minä käsken? Whether you thought it was right or wrong. Piditpä sitä oikeana tai vääränä? Of course I wouldn't, he said. Tietenkään en tekisi, hän sanoi. If I see before God it's not right. Jos näen Jumala edessä, että se ei ole oikein. I would resist you and I would tell you. Niin minä vastustaisin sinua ja sanoisin sen. So the older one said. Niin tämä vanhempi sanoi. Then we must part ways. Silloin meidän täytyy erota. Yeah, that's the best thing to do, I would think. Olen samaa mieltä. Se on parasta. Who does the older one think he is? Kuka tuo vanhempi henkilö oikein luulee olevansa? Does he think he is God? Luuleeko hän olevansa Jumala? That he will be greater than our individual conscience? Niin, että hän on suurempi jopa kuin meidän yksilöllinen oma tuntomme. I want to tell you that that's not so, friends. Sanon, että näin ei voi olla. We are still answerable to God. Me olemme edelleenkin vastuulliset Jumalan edessä. But that was the lovely thing about Moses, wasn't it? Ja tämä oli suuremoinen piirre Mooseksessa. He was answerable to God. Hän kantoi vastuuta Jumalan edessä. And so the Lord spoke suddenly to Moses. Ja yhtäkkiä Herra puhui Moosekselle. And to Aaron and Miriam. Ja myöskin Mirjamille ja Aaronille. Come out, you three. Tulkaa kaikki kolme ilmestysmajalle. And the three of them came out. Ja he menivät sinne. And I can see Aaron and Miriam, can't you? Minä voin nähdä Aaron ja Mirjamin, etkö sinäkin? Looking at each other and saying. Katsovat toisiinsa. Now it comes. Nyt se tulee. Now Moses is going to learn something. Nyt Mooses saa oppia jotakin. And remember, Aaron was 3 years older. Ja muistakaa, Aaron oli 3 vuotta Moosesta vanhempi. So the Lord came down in a pillar of cloud. Ja niin Herra laskeutui siihen pilven patsas. And he stood in the door of the tabernacle. Ja asettui majan ovelle. And he called Aaron and Miriam. Kutsui Aaronia ja Mirjamia. And so they came forward. He menivät eteen. And I suppose they looked at each other and said. Uskon, että he katsovat toisiinsa ja sanoivat. This is it. Tämä on nyt sitten sitä. The Lord didn't call him this time. Tällä kertaa Herra ei kutsunutkaan Moosesta. He's only called us this time. Hän kutsui vain meidät tällä kertaa. So they stood there before the Lord. Siinä he seisovat Herran edessä. And the Lord said to them. Ja Herra sanoi heille. Hear now my words. Kuulkaa nyt minun sanani. If there is a prophet among you. Jos keskuudessanne on profeetta. If there is one. Jos sellainen on. I, the Lord, will make myself known to him in a vision. Minä ilmestyn hänelle näyssä. And will speak to him in a dream. Ja puhun hänen kanssaan unessa. My servant Moses is not like that. Minun palvelini Mooses ei ole sellainen. Do you see that great affection God had for this? Näetkö tämän lämmön, mitä Jumala koki Moosesta kohtaan? And even if he's done a strange thing. Ja vaikka hän olikin tehnyt oudon asian. It hasn't changed God's mind. Ei se ollut muuttanut Jumalan mieltä. My servant Moses is not like that. Minun palvelini Mooses ei ole sellainen. Who is faithful in all my house. Hän on uskollinen koko minun talossani. Well, if you have a servant working for you. Jos sulla on palvelija, joka tekee työtä puolestasi. That's what you want, isn't it? Tällaisen palvelijan haluat, eikö niin? Somebody who's faithful in your house. Sellaisen, joka on uskollinen sinun talossasi. Now, we're over there in England. Siellä Englannissa. And my wife is very, very busy. Vaimoni on hyvin kiireinen. Plenty of the Lord's work to do. Paljon hänellä on paljon Herran työtä. So, 3 times a week. 3 kertaa viikossa. We have a little lady who comes in to help in the house. Eräs sisar tulee auttamaan siellä talossa. We go and pick her up and bring her to the house. Me haemme hänet autolla ja tuomme sinne taloon. She works there for 3 hours. Hän työskentelee 3 tuntia siellä. But when she is finished. Mutta kun hän on lopettanut. My wife and I don't go walking around the house. Minä ja vaimoni emme kulje ympäriinsä talossa. To see if she stole something. Tarkastamassa, onko hän varastanut mitään. Or to see if she destroyed something. Tai katsomassa, onko hän on rikkonut mitään. Or to see if she used her own ideas about something. Tai katsomassa, onko hän käyttänyt omia ideoitaan jossakin asiassa. To see if she put the furniture where she wanted it. Paniko hän huonekalut niin kuin itse tahtoi. We don't do that. Me emme tee sellaista. She's a very lovely servant. Hän on hyvin suuremmoinen palvelija. She's such a quiet, fine woman. Niin rauhallinen, hiljainen ihminen. And a very respectful woman. Ja hyvin kunnioitettava. She's not saved yet, but she's close. Hän ei ole vielä uskossa, mutta on lähellä. She's got a sister who's saved. Hallelujah. Ja hänellä on sisar, joka on jo uskossa. But a faithful servant in our house. Mutta hän on uskollinen palvelija meidän talossamme. So it doesn't matter what we do. Ei ole väliä, mitä me teemme. You can leave money lying around. Voi jättää rahaa sinne pöydälle. She would never take it. Hän ei koske siihen. Because she's faithful in the house. Sillä hän on uskollinen talossa. Kiitos Herralle. But when we were living in Africa. Mutta kun Afrikassa elimme. The situation was not quite the same. Tilanne ei ollut aivan sama. You'd have to lock up your money very, very fast. Oli lukittava rahat hyvin tarkoin. And a lot of other things besides. Ja paljon muuta sen ohessa. And several on one occasion. Eräässä tilanteessa. My wife said. Vaimoni sanoi. Anteeksi. It was in my mother's house. Se olikin äitini talossa. My mother said to my father. Äitini sanoi isälle. Look at this dress. Katsoin tätä pukua. Somebody's been wearing this. Joku on pitänyt tätä.
And it wasn't me that did this. En minä ole pitänyt tätä nyt. So she got hold of her servant. Niin hän otti puuttelun palvelijan. And some strong questions. Ja teki kovia kysymyksiä. Then it came out. Ja sitten se paljastui. Yes, the servant went to a party. Niin palvelija oli mennyt juhliin. And she never had the dress she wanted. Eikä ollut sellaista pukua kuin hän halusi. So she borrowed my mother's dress. Lainasi äidin pukua. Oi voi. When you have a servant like that. Ja kun sulla on tällainen palvelija. You don't know when you're safe. Silloin et tiedä milloin olet turvassa. But Moses was not like that. Mutta Mooses ei ollut sellainen. With him I will speak mouth to mouth. Hänelle minä puhun suusta suuhun. As if we can see each other. Aivan kuin näkisimme toisemme. Not in dark speeches. Ei mitään pimeitä puheita. And even the similitude of the Lord he will see. Ja hän jopa näkee Herran muodon. In fact, I want to tell you, Moses, Aaron and Miriam. Haluan sanoa teille Mooses tai Aaron ja Miriam. There'll never be a man like this in the rest of history. Koko lopun historian aikana ei löydy enää tämän kaltaista miestä kuin Mooses. Never again will I talk to a man the way I can talk to him. Koskaan enää en tule puhumaan ihmiselle niin kuin olen puhunut Moosekselle. We sit down together. Me istumme yhdessä. And I talk to him face to face. Ja minä puhun hänelle suusta suuhun kasvokkain. I've never done that with anybody else. Olen tehnyt niin kenenkään toisen kanssa. I'll never do it again. Enkä koskaan tule tekemään. This is my servant. Tämä on minun palvelijani. And you're criticizing him. Ja te arvostelette häntä. Weren't you afraid to talk against my servant? Eikö teitä pelottanut arvostella puhua palvelijani vastaan? Who do you think you are? Ketä te oikein kuvittelette olevanne? Boy, it was done. Se oli tapahtunut. What? It was only because he was high priest that he was protected. Vain sen, että hän oli ylipappi. Hän varjeltui. If Aaron hadn't been the high priest, jos Aaron ei olisi ollut ylipappi, he would have had the leprosy too. Hänkin olisi ollut pitalissa. And when Aaron saw his sister full of leprosy, ja kun Aaron näki sisarensa aivan pitalin peitossa, he apologized to Moses. Hän pyysi anteeksi Moosekselta. I'm sorry, we've sinned. Anteeksi, että me teimme syntiä. But please cry to God for her. Mutta rukoile nyt Jumalaa sisaren puolesta. What about you, Aaron? Entäs sinä itse, Aaron? You're the high priest. Sinä olet ylipappi. Why don't you cry to God for her? Miksi sinä et rukoile Jumalaa sisaren puolesta? And I can see Aaron say. Minä voin nähdä, kun Aaron sanoo. Well, yes, I'm the high priest. Minä olen kyllä ylipappi. And it's a very important position. Ja se on kovin tärkeä asema. But God isn't with me like he is with my young brother. Mutta Jumala ei olekaan minun kanssani niin kuin on nuoremman veljeni kanssa. You see, he wasn't the kind of servant that Moses was. Hän ei ollut katsokaa sellainen palvelija kuin Mooses oli. He would do what Moses told him. Hän teki mitä Mooses käski. But you remember what happened, don't you? Mutta muistat mitä tapahtui. When Moses went up the mountain to get the law from God. Kun Mooses meni vuorelle vastaanottamaan lain. Yeah, you remember what Aaron. Muistat mitä Aaron teki? When the people come around him with pressure. Kun kansa tuli hänen ympärilleen painostaen. We don't know what's happened to your brother. Emme tiedä mitä veljellesi on tapahtunut. He's gone up in smoke by now. Hän painui sinne savuun. Make us some gods. Tee meille Jumala. And what did Aaron do? Ja mitä Aaron teki? Did he show himself to be the servant of the Lord? Osoittautuiko hän Herran palvelijaksi? No, he didn't. Ei suinkaan. If he had been the servant of the Lord. Jos hän olisi ollut Herran palvelija. What would he have done, friends? Mitä hän olisi tehnyt? He would have stood firm and said. Hän olisi seisonut lujana ja sanonut. I'm not going to lead you into as idolatry. En suinkaan johdata teitä epäjumalan palvelukseen. I will not be your servant. Minä en aio olla teidän palvelijanne. I'm the Lord's servant. Olen Herran palvelija. The Lord is telling my brother. Ja Herra puhuu minun veljelleni. No other gods but me. Ettei mitään muita jumalia saa olla. They had already heard the law, you see. He olivat jo kuulleet kyllä lain. And Aaron knew the law. Ja Aaron tunsi sen. But what a poor servant he showed himself. Mutta miten huonoksi palvelijaksi hän osoittautuikaan. Hän ei ollut uskollinen Herran koko huoneessa. Oh, Moses, please cry to God. Mooses, rukoile sinä Jumalaa. And so Moses did. Ja Mooses teki niin. He said, oh, Lord, please heal my sister. Oi, Herra, paranna sisareni. Don't let her be like a dead woman. Älä anna hänen jäädä kuolleen kaltaiseksi. Heal her now, I beseech you. Paranna hänet nyt minä pyydän. The Lord said to Moses. Herra sanoi Moosekselle, if her father had only spat in her face, jos isänsä olisi vain sylkenyt häntä silmille, wouldn't she be ashamed for 7 days? Eikö hän olisi hävettävä 7 päivää? Let her be shut out of the camp 7 days. Olko hän nyt ulkona leiristä 7 päivää? And after that, take her in again. Ja sen jälkeen voit ottaa hänet takaisin. Well, Moses did what God said. Ja Mooses teki niin kuin Jumala sanoi. He put her out of the camp for 7 days. Pani hänet leiristä ulos 7 päiväksi. Till she was broken. Kunnes hän oli murtunut. And all that self-interest was dead. Ja kaikki tämä oma hyväisyys ja mielenkiinto omaan minään oli kadonnut. Listen, friends.
Kuulehan ystävä. When God has recognized the servant. Kun Jumala on tunnustanut palvelijansa. You got to be very careful about that. Niin siinä tulee olla hänen nähden varovainen. Because God looks after his servants. Sillä Jumala pitää huolta palvelijoistaan. Kyllä. You remember David understood this? Muistat, että David ymmärsi tämän. And when he saw that Saul was the anointed one. Kun hän näki, että Saul oli Herran voideltu. God had chosen him to be the servant. Jumala oli valinnut hänet palvelijakseen. To be the king. Olemaan kuninkaana. Unfortunately, Saul didn't continue with the servant's attitude. Valitettavasti Saul ei jatkanut palvelijan mielellä. So God rejected him. Ja niin Jumala hänet hylkäsi. David was anointed king. Ja David valittiin, voideltiin kuninkaaksi. And everybody was urging him. Ja kaikki häntä yllyttivät. Kill Saul and be the king. Tapa Saul ja ole kuningas. He wouldn't do it. Mutta hän ei halunnut tehdä niin. And he always said. Hän aina vain sanoi. Shall I stretch forth my hand against the Lord's anointed? Ojentaisinko kättäni Herran voideltua vastaan? God forbid I should do such a thing. Herra varjelkoon minua sellaisesta. If I am the Lord's anointed one. Jos minä olen Herran voideltu. He'll put me on the throne at the right time. Hän asettaa minut kyllä valtaistumelle aikanaan. I won't fight for myself. Minä en taistele omasta puolestani. Why don't you fight for yourself? Miksi et taistele? You're the king. Olethan kuningas. No, I'm the servant. Ei, minä olen palvelija. And a servant never fights for himself. Ja palvelija ei koskaan taistele itsensä tähden. Alleluja. If the master doesn't fight for the servant, jos mestari, isäntä ei taistele palvelijansa puolesta, there's no hope for the servant. Niin palvelijalla ei ole mitään toivoa. And if the servant fights for himself, jos palvelija taistelee itse puolestaan, the master may reject him for acting on his own. Silloin isäntä voi hyljätä hänet sen tähden, että tämä toimii omin päin. Kiitos herralle. So you can't win, can you? Et voi voittaa siis. Oh yes, you can. Kyllä voit. When you stay close to the master. Kun pysyt vain lähellä isäntääsi. Oh friends, this is an eternal kingdom he's building. Katso, hän rakentaa iankaikkista valtakuntaa. Yes, have you, you've read the story of James, haven't you? Olet lukenut kertomuksen Jaakobista, eikö niin? Herod put him in prison. Herodes pani hänet vankilaan. Now what can he do? Mitä hän voi tehdä? He can't do anything. Ei mitään. Because he's a servant. Sillä hän on palvelija. He's in the hands of the enemy. Hän on vihollisen käsissä. And what's he going to do? Mitä hän aikoo tehdä? Look to the master. Hän katsoo isäntänsä puoleen. But the master wouldn't defend him. Mutta isäntä ei puolusta häntä. Because the master had a super plan. Koska hänen herrallaan oli suurempi suunnitelma. Herod puts him to death. Herodes panee hänet kuolemaan. Ah yes, but what's the super plan? Mutta mikä on tämä Herran suunnitelma? Now Herod thinks he's got him. Nyt Herodes luulee saaneensa yliotteen. I'm in control of the situation. Nyt minä hallitsen tilannetta. So he grabs Peter and puts him in. Hän ottaa vuorostaan Pietarin ja panee vankilaan. Then the master looked at it again. Silloin Herra isäntänä katsoo palvelijansa puoleen. Sent an angel and brought him out of prison. Lähetti enkelinsä ja toi Pietarin vankilasta. And what about Herod? Entäs Herodes? Herod is shaking with fear. Herodes vapisee pelosta. Because he sees that God is with these men. Hän näkee, että Jumala on näiden miesten kanssa. Oh yes. You say, but poor old James lost his life. Mutta sanot, Jaakob Parka menetti henkensä. Jaakob Parka. Pöh. My dear friends, rakkaat ystävät, this is an eternal kingdom we're building. Mehän rakennamme iankaikkista valtakuntaa. Is it a tragedy for a Christian to die? Onko se murhenäytelmä, jos kristitty kuolee? Is that a tragedy? Onko se murhenäytelmä? That's no tragedy. Ei suinkaan. You know, last week I was in Sweden. Viime viikolla olin Ruotsissa. And I met an old friend of mine. Kohtasin vanhan ystäväni. Lovely young man. Suuremmoinen nuori mies. And he introduced me to his wife. Hän esitteli minut vaimolleen. And she was a beautiful woman. Hyvin kaunis vaimo. And then I heard. Sitten sain kuulla. A month ago it was discovered. Kuukautta sitten havaittiin. She has leukemia. Että tällä vaimolla on leukemia. Now normally that's a tragedy. Normaalisti se on murhenäytelmä. And of course the pastor of the church is very upset. Ja tietysti seurakunnan pastori on kovin pahoillaan. You know, I looked at this woman. Minä katsoin tuota naista. Because she was such a beautiful woman. Hän oli niin tavattoman kaunis nainen. And two lovely children. Ja kaksi loista lasta. And I thought, this woman has a sentence of death over her. Ajattelin, tuon naisen elämän ylle on kirjoitettu kuoleman tuomio. But is that a tragedy? Mutta onko se murhenäytelmä? Not for her. Ei hänelle. Not for her. Ei hänelle. She'll be in the presence of the Lord, rejoicing. Hän saa olla Herran edessä iloiten. If medicine can't do anything. Jos lääke ei voi tehdä mitään. Or if the Lord decides not to heal. Tai jos Herra päättää, ettei hän paranna. Oh, it will be a problem for the husband and the children. Miehelle ja lapsille se tulee olemaan ongelma. But even then, it's not a tragedy. Mutta silloinkaan se ei ole murhenäytelmä. Because the Lord knows how to look after his own. Sillä Herra osaa pitää huolta omistaan. That's because there's so much we have the human viewpoint, don't we? Koska meillä on niin paljon vain tämä inhimillinen näkökulma. You know, whenever I have to pray for somebody or minister to somebody who's dying. Aina kun minun pitää rukoilla jonkun puolesta, joka on kuolemaisillaan. I try to find out
something from God. Minä yritän saada selville jotain Jumalalta. Why is this person dying, Lord? Miksi Herra tämä henkilö on kuolemaisillaan? Is it your time for them? Onko nyt sinun aikasi hänelle? Or is the devil trying to make his time? Vai yrittääkö paholainen tuoda tähän oman aikataulunsa? That's the only thing I look for, really. Tämä on ainoa asia, jota minä todella kysyn. Because if it is the Lord's time, sillä jos on kyseessä Herran aika, then it's the right time. Silloin on oikea aika. 2 weeks ago I was in England. 2 viikkoa sitten olin Englannissa. We had a prayer and Bible week like this. Meillä oli tällainen samanlainen rukous ja raamattu viikko. And I said, brother, we want you to pray for a certain man. Veli, haluamme, että rukoilet määrätyn henkilön puolesta. Because he's just dying. Koska hän on juuri kuolemaisillaan. So we cried out to the Lord. Me huusimme Herran puoleen. Lord, who's doing this? Herra, kuka nyt tässä on tämän aiheuttanut? Is it your time for this middle-aged young man? Onko tämä nyt sinun aikasi tälle nuorelle miehelle? He was about 40. Hän oli noin 40-vuotias. Or is it the devil's time? Vai onko tämä paholaisen aika? But I found a peace in my heart. Mutta minä koin rauhan sydämessäni. So I assumed it was the Lord's time. Ja niin, minä ymmärsin, että on Herran aika. Because you know, if it's not, sillä jos ei se olisi, you feel war in your heart. Silloin sydämessä kokisin sodan. But I had peace in my heart. Mutta minun sydämessäni oli täysi rauha. So after we had cried to God, kun olimme huutaneet tämän asian tähden Jumalan puoleen, we prayed specially for that. Me rukoilimme erityisesti sen puolesta, because the man was in hospital. Koska mies oli sairaalassa. But he said, Lord, please. Herra, if this is your time, jos tämä on nyt sinun aikasi, let the man die with victory. Anna tämän miehen kuolla voittajana. If it's Satan's time, destroy this. Jos on paholaisen aika, niin tuhoa paholaisen teot. During that night he died. Sinä yönä hän kuoli. And they came and told me. Ja tulivat kertomaan minulle. That fellow died with such victory. Se mies kuoli sellaisena voittajana. Kiitos Herralle. It was the appointed hour for the servant. Se oli hänen palvelijansa määrätty hetki. But if it's not the appointed, mutta jos ei se ole määrätty hetki, and the devil comes in, ja paholainen sekaantuu asiaan. I think I told some of you about a man in Denmark. Lienen kertonut teille henkilöstä Tanskassa. He was 88. Hän oli 88. Hän oli niin lähellä kuolemaa, että arkkukin oli jo tilattuna. Minä menin katsomaan häntä. Ja minä aion rukoilla, että Jumala ottaisi oikein hienolla tervetuliaisis toivotuksella hänet vastaan. Mutta en löytänytkään sydämestäni siihen vapautta tähän rukoukseen. Lord, heal this old brother. Minä sanoin, Herra, paranna tämä vanha veli. Voi, voi, 88. That's quite old, you know. Aika vanha jo. And the Lord healed him. Ja Herra paransi hänet. And 6 months later his real time came. Ja 6 kuukautta myöhemmin tuli hänen oikea aikansa. And instead of being so miserable like I found him. Ja sen sijaan, että hän oli niin kurjassa kunnossa kuin millaisessa löysin hänet. They tell me he died was great victory. Ne kertovat, että hän oli kuollessaan todellinen voittaja. Kiitos Herralle. Well, we've got a bit away from the subject. Me olemme hiukan nyt menneet aiheesta pieleen. But oh, I do want you to understand, friends. Mutta toivon, että sinä ymmärrät. That sometimes in the plan of the master. Joskus isännän mestarimme suunnitelmissa. Some of his servants have got to die. Hänen palvelijoittensa joidenkin on kuoltava. But because it's an eternal kingdom we have. Mutta koska kyse on iankaikkisesta valtakunnasta. The physical situation is not very important. Tämä fyysinen tilanne ei ole kovin tärkeä. When you compare it with the eternal situation. Kun sitä verrataan iankaikkiseen tilanteeseen. Of course it's important. Tietysti se on tärkeä. But not as important. Mutta ei ole yhtä tärkeää. So see how God exalted his servant. Katso siis, mitenkä Herra korotti palvelijansa. Even though he does a strange thing. Vaikka hän jopa tekee oudon teon. My servant Moses is not so. Minun palvelijani Mooses ei ole sellainen. But is faithful in all my house. Hän on uskoinen koko minun talossani. Well, now I want to take you to one more thing this morning. Nyt haluan ottaa yhden asian vielä tänä aamuna. And that is the hypocrisy of some servants. Ja tämä on muutamien palvelijoiden teeskentely. It's one thing to say that we are servants. On yksi asia sanoa, että me olemme palvelijoita. It's a different thing to be a servant. Mutta toinen asia on olla palvelijoita. Let's go to first book of Moses. Avataan ensimmäinen Mooseksen kirja. And chapter 50. Sieltä luku 50. Now you remember what had happened in the life of these 12 sons. Muistat, mitä näiden 12 pojan elämässä oli tapahtunut. They had sold Joseph into Egypt. Olivat myyneet Joosefin Egyptiin. Oh, the whole thing was a terrible mess. Koko asia oli todellinen sekasotku. But because Joseph was a man who looked to the Lord. Mutta koska Joosef oli Herraan katsova mies. God turned the whole thing for his sake. Jumala käänsi koko tilanteen Joosefin tähden. Do you mind just a comment or two extra while we're looking at this? Haluaisin pari lisää kommenttia tehdä, kun tätä paikkaa etsitään. Joseph had a dream, you remember? Joosef oli saanut unen. And the brothers
thought they could interpret it. Ja veljet luulivat voivansa sen tulkita. That's just not true, friends. Se ei ole totta. They made a great mistake. He tekivät suuren virheen. By interpreting the dream with their intelligence. Tulkiten sitä unta omalla järjellään. Never make that mistake. Älä sinä tee sitä virhettä. When you hear a prophecy. Kun kuulet profetian. Don't think you're big enough to understand it. Älä ajattele, että olet tarpeeksi suuri sen ymmärtämään. When somebody tells a dream. Kun joku kertoo unensa. Don't think you're big enough. Älä pidä itseäsi tarpeeksi suurena. When somebody opens the word, kun joku avaa sanan, don't think you're big enough to understand it. Älä pidä itseäsi tarpeeksi suurena sen ymmärtämään. It all needs the Holy Spirit of understanding. Kaikkeen tarvitaan pyhä henki ymmärtämiseen. He tells his dream. Hän kertoo unensa. What do the brothers do? Mitä veljet tekevät? They use their intelligence. Käyttivät järkeänsä. And the only thing they can think of. Ja ainoa mitä he voivat ajatella. Shall our sheep bow down to his? Pitäisikö meidän kuhila, että me kumartaa hänen kuhilasta? Who do you think you are, Joe? Kuka sinä luulet olevasi, Johan? Do you think we're all gonna bow down to you? Luuletko, että me kaikki kumarramme sinua? Now, what a pity they didn't do this rather. Mikä vahinko, että ovat tehneet mieluummin näin? So well. Did God give you a dream like that? Antoiko Jumala sinulle tuollaisen unen? God must have great purposes with you, Joseph. Jumala täytyy olla suuret suunnitelmat sinulle, Joosef. Come on, let's seek God together. Etsitään yhdessä Herraa tässä. That we might have his interpretation. Että me voisimme saada Jumalan selityksen. Now I don't know how God would have got Joseph to Egypt. En tiedä miten Jumala olisi vienyt Joosefin sitten Egyptiin. If they'd gone about it in a spiritual way. Jos veljet olisivat lähestyneet asiaa hengellisesti. But I know that God can do anything he wants. Tiedän, että Jumala voi tehdä mitä hän tahtoo. But I've always thought what a shame. Olen kuitenkin aina ajatellut, että mikä vahinko. That his brothers were not humble enough to say. Kun veljet eivät olleet tarpeeksi nöyriä sanomaan. Well, God must have a plan with you. Jumala täytyy olla suunnitelma sinulle. Kiitos Herralle. Let's seek him what it is. Etsitään yhdessä sitä suunnitelmaa. Oh, but you know what brothers are like, don't you? Tiedät, millaisia veljet ovat. Yeah, yeah. I have four sons, you know. Minulla on neljä poikaa. And one daughter. Ja yksi tytär. And when they were growing up. Ja kun he olivat kasvamassa. I noticed something round the table. Minä havaitsin jotain pöydän ympärillä. If you gave something to one. Jos antoi jotain yhdelle. They all expected the same. Ja kaikki odottivat itselleen samaa. You've seen it in your family, haven't you? Sä olet nähnyt sen saman omassa perheessäsi. There is somehow a theory of equality. On jollakin tavalla olemassa tuollainen tasa-arvoisuuden teoria. That exists in every family. Joka on olemassa joka perheessä. Why should he have that? Miksi hän sai sellaisen? What about me? Entäs minä? This is what got in the brothers, of course. Ja tämä oli veljissä. Why should God give him a dream like that? Miksi Jumala antaisi hänelle tuollaisen unen? Aren't we as important as him? Emmekö me ole yhtä tärkeitä? The answer is. Vastaus on. No. Ei. Oh, that they were humble enough to be served. Voi että olisivat olleet tarpeeksi nöyriä palvelijoiksi. I said, oh, that they were humble enough to be servants. Oi että olisivat olleet tarpeeksi nöyriä ollakseen palvelijoita. Remember that as we come to our story in chapter 50. Muista tätä kun tulemme kertomukseen luvussa 50. Joseph is the ruler in Egypt. Joosef on Egyptissä hallitsija. His old dad had come there and lived a few years. Vanha isä oli tullut sinne myöskin ja elänyt muutamia vuosia siellä. Now the old father is dead. Nyt vanha isä on kuollut. And the brothers get a little bit afraid. Ja nyt veljet pelkäävät. Verse 15. Jae 15. When Joseph's brothers saw that their father was dead. Kun Joosefin veljet näkivät, että isä oli kuollut. They said. He sanoivat, maybe Joseph will hate us and requite us for the evil we did to him. Ehkä Joosef nyt alkaa vainota meitä ja kostaa meille sen pahan, mitä olemme tehneet. You see, they felt a bit of safety while that old father was there. Näette, että he kokivat hiukan turvallisuutta niin kauan kuin isä oli läsnä. So they sent a messenger to Joseph saying. Niin he lähettivät sanan Joosefille. Your father commanded before he died. Isäsi käski ennen kuolemaansa. Det var en lögn det här. Sehän oli valhettämään. Han gjorde ingen befallning sådant. Ei hän mitään tällaista käskyä antanut. This was their own imagination. Tämä oli heidän omaa mielikuvitustaan. Forgive now, I pray, the trespass of your brothers. Oi, anna anteeksi veljesi rikos. And their sin. Ja heidän syntinsä. For they did you evil. Sillä pahasti ovat tehneet sinua kohtaan. So now we are asking you. Nyt me siis pyydämme. Forgive the trespass of the servants of the God of your father. Anna isäsi Jumalan palvelijoiden anteeksi heidän rikoksensa. So they had to admit they were servants. He joutuvat myöntämään, että he ovat palvelijoita. But you have learned, haven't you? Mutta olette huomanneet, eikö niin? It's one thing to admit something. On yksi asia myöntää jotakin. It's another thing to confess something. Mutta toinen asia on tunnustaa jotakin. Because you agree with it. Koska olet samaa mieltä. We confess that Jesus is Lord. Me tunnustamme, että Jeesus on Herra. And we're into the kingdom.
Ja me olemme astuneet valtakuntaan. But the day is going to come, mutta tulee päivä, when every tongue will admit he is king. Jolloin jokainen kieli joutuu myöntämään, että hän on kuningas. Because they'll see him come in his glory. Koska he näkevät hänen tulevan kunniassaan. But they'll not be in the kingdom. Mutta he itse eivät ole valtakunnassa. Because their hearts are not changed. Koska heidän sydämensä ei ole muuttunut. You will remember this, won't you? Te haluatte muistaa tämän. Next time you sin. Seuraavan kerran, kun teet syntiä. It says in 1 John 1:9, ensimmäisen Johanneksen kirjeen 1:9 sanoo, confess our sins, jos me tunnustamme syntimme, he's faithful and just to forgive and to hän on uskollinen ja vanhuskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi. And you know, it's one thing to admit that we have sinned. On yksi asia myöntää tehneensä syntiä. But it's another thing to confess that you. Mutta toinen asia on tunnustaa tehneensä syntiä. And the change takes place when we confess. Ja muutos tapahtuu silloin, kun me tunnustamme. The change never takes place when we admit we've sinned. Ei muutos tapahdu siinä, että me myönnämme sen. But when we confess we've sinned. Vaan sitten, kun tunnustamme tehneemme syntiä. Then you bring the whole thing out. Ja silloin me tuomme koko asian esiin. And the Lord can take it all away. Ja Herra voi ottaa sen kaiken pois. But when we only admit, mutta jos me vain myönnämme sen, it's no good. Ei se hyödytä mitään. Look at these fellows. Katso näitä miehiä. Yes. The servants of the God of your father. Sinun isäsi Jumalan palvelijoita. And Joseph wept when they spoke to him. Ja Joseph itki, kun he puhuivat hänelle. And his brothers fell down before his face. Ja veljet lankesivat hänen eteensä. And they said, behold, we are your servants. Katso, me olemme sinun orjiasi. It should have happened years before. Tämä olisi pitänyt tapahtua jo vuosia sitten. Now it comes. Nyt se tulee. But are they servants? Mutta ovatko he palvelijoita? Why are they saying, behold, we are your servants? Miksi he sanovat, katso, me olemme sinun palvelijoitasi? Well, because it was the only way to get peace. Se oli ainoa tie päästä rauhaan. They were not his servants. Mutta he eivät olleet hänen palvelijoitaan. So what do I see in this, friends? Mitä minä tässä siis näin? The hypocrisy of some servants. Joidenkin palvelijoiden teeskentelyn. It's one thing to admit that we're servants. On yksi asia myöntää, että olemme palvelijoita. It's another thing to be a servant. Mutta toinen asia on olla palvelija. So that's where I end this little study for this morning. Tähän päätän tämän pienen tutkimuksemme tältä aamulta. Do we confess that we're servants of the Most High God? Tunnustammeko, että olemme korkeimman Jumalan palvelijoita? Then if it's coming from within, it's because we are changed people. Jos se tulee sisimmästä, se johtuu siitä, että olemme muuttuneita ihmisiä. But if we only admit that we're servants. Mutta jos me vain myönnämme olevamme palvelijoita. Because we're afraid of his anger if we don't. Koska me pelkäämme hänen vihaansa, ellemme häntä palvele. It's hypocrisy. Niin silloin se on teeskentelyä. You know what he does with the hypocrites. Ja sinä tiedät, mitä hän tekee teeskentelijöille. He's given them a special place outside the kingdom. Hän on antanut heille aivan erityisen paikan valtakuntansa ulkopuolella. Where there's weeping and wailing and gnashing of teeth. Siellä on itku ja valitus ja hammasten kiristys. Let's commit this word to the Lord in prayer. Panemme Herran eteen tämän sanan vielä rukouksessa. Now, dear Lord, we've shared the word together. Herra, me olemme tätä sanaa yhdessä tutkineet. But we're asking you that you will take it right into the hearts. Me pyydämme, että sinä panet sen nyt syvälle sydämeen. We don't want just to admit that we are your servants. Emme halua vain myöntää olevamme palvelijoitasi. Just to stop your anger. Vain estääksemme sinun vihasi. We want to be able to confess. Me haluamme, että kykenemme tunnustamaan. We are really servants of the living God. Me olemme todella elävän Jumalan palvelijoita. Because wholeheartedly we want to do your will. Koska koko sydämestä me haluamme tehdä sinun tahtoasi. Let there be such a heart in us. Olkoon meissä sellainen sydän. Let there be such a spirit within us. Ja sellainen henki meissä. Servants indeed of the living God. Että olemme todella elävän Jumalan palvelijoita. For Jesus' sake. Jeesuksen tähden. Amen. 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 Shall we take a song? Still beautiful.